salonki. Nyt onkin tosi kuuma kesäpäivä. Hauskaa, että sä päätit tulla tänne vähän viilentyä. Täällä on siis meillä on jotenkin ihana viileä verrattuna tuohon, mikä tuo ulkotila on. Että tuolla on todella helteistä tällä hetkellä. Itse ajattelin, että me voitais itse asiassa aloittaa tänään. Katsotaas vähän tuota sun ihon peruskoostumusta, kuinka paljon se nyt tarvitsee. Onko se muistunut ei käyttää aurinkorasvaa nyt tässä hyvin, kun on ollut aika kovat nuo UV:t viime aikoina. Oot käyttänyt tosi hyvä. Mä ajattelin, että se mitä me voitaisiin ihan ensimmäisen tehdä, niin annetaan vähän tuolle sun iholle kosteutusta. Mulla on tämmöstä, että siis tämmöstä Lancomen uutta Advanced Genifique, joka on niinku Youth Activating Concentrate. Eikö se kuulostakin hyvältä? Tällaista kun laittaa iholle, niin tää niin kuin lähtökohtaisesti on nuorentaa ja antaa freesiyttä ja antaa semmoista niin kuin pirtsakkaa lukki. Joo, tää on ihan, tää on meillä vähän aikaa sitten tullut testiin. Tää on niin kuin aika uusi tuote ja on ihan itsekin tätä kokeillut ja tää tuntuu, että tää on kyllä niin kuin aika mainio. Tää on, ei ole yhtään sellainen raskas koostumukselta, että tää on semmoinen aika niin kuin vähän vetinenkin jopa, mutta imeytyy hirveän hyvin ja antaa semmoista kivaa kosteutusta sitten iholle. Niinä hetkinä, kun semmoista ekstra boostia tuolla kosteutuksella tarvitaan. Se mikä on hauska, niin tässä on tämmönen erikoinen mekanismi, että kun sä tästä käännät tällä tavalla näin, noin, niin toi nousee ylös tää. Ja samalla se sitten pumppaa tuolta tätä kosteuseliksiiriä. Elikkä tää on ihan uusi teknologia, tämmöstä hauska. Sitten samalla tavalla menee kiinni. Sen suuntaan näin. Mut joo. Laitetaan tuohon vähän sulle iholle nyt ihan tätä. Tästä näin. Katsotaan, että mihin mä saan laitettua ton. Oot ihan rentona vaan siinä, niin saadaan sulle sitten laittua tästä pari tippaa tätä. Jo, tätä voi käyttää ihan siis kasvojen ja dekolteen iholle, että tää on niinku tarkoitettu ihan sitä varten. Ja tää on just semmonen todella hyvä niin pikakosteuttaja ja antaa semmoista kivaa kuultoa, freshi look. Noin. Ja tästä vähän levitän sulle tonne iholle sit. Joka puolelle tolle vähän niinku niin saadaan. Mut kyllä mä huomaan, että itellä ainakin tää iho niinku kesäisin tarttee vielä vähän tämmöstä niinku erityisesti kosteutta ja tämmöstä teeksä. Vähän niinku janoinenhan se ihokin on tossa kyllä niinku. Mut se mikä on tietenkin tosi tärkeää on se, että pitää muistaa myös niinku aktiivisesti kosteuttaa sitä ihoa sieltä sisältä päin, että täytyy muistaa juoda paljon. Kesällä jo erityisesti. Että ja sit kannattaa välillä miettiä, että ei vaan niinku juo vettä pelkästään, koska tarvitaan myös niitä suoloja, että joku vissytyyppinen on kans sitten niin tosi hyvä. Vissytyyppinen. Joo. Ja tänään on vähän tällainen vaaleanpunainen teema, kuten huomaan, mulla on tällainen kruunupanta päässä. Taustalla on tämä meidän taulu tuolla. Sitten se, mitä mä sulle suunnittelin, on se, että nykyään on ihan hirveän hyviä tällaisia erilaisia niin kuin, aurinkovoiteita, missä on pikkusen väriä. Niin mä katsoin, että sulla on kauniisti päivettynyt tuossa sun kasvot ja noin, niin voitaisiin laittaa sulle tämmöstä BB Cream Matte formulaa. Kesällä oikeastaan mä en koe välttämättä tarvitseeksi niinku ollenkaan laittaa meikkivoidetta, että tää melkein riittää tällainen, kun sulla on tämmönen niinku BB tai CC voide, missä on niinku 50 suoja sitten mukana. Suosittelen kyllä ihan kaikille nykyään, että vedetään näitä 50 ihan niinku suosiolla naamaa, että ei tarvitse niinku sitten vanhana mummona olla mikään megaryppyinen, että ja ihan sit just sen takia, että sehän suojaa sit lihosyövältä. Itse oon jo pidemmän aikaa käyttänyt niinku just näitäkin tämmösiä aurinkotuotteita, että en enää oikeastaan käytä ollenkaan semmosia, missä ei olisi, että vaikka tää Suomessa niinku UV:t on tosi paljon pienemmät kuin esimerkiksi Australiassa, niin kyllä sitä joko
myös pitää silti niin kuin kunnioittaa sitä UV:tä ja olla varovainen sen suhteen, ettei tuu sit sieltä niin kuin auringon säteitä. Ja nämä on hauskoja, että tosiaan niin kuin tulee eri värisinä, että tämähän on nyt tällainen niin kuin sun iholle sopiva, tämä on aika tällainen tumma jo, mutta näkee, että sä oot saanut vähän päivitystä just toi, iholle, että se on tosi nätti. Ja sitten tää lukee tällainen, tää on tosiaan ulkomainen tuote, tää on ihan meillä harvinaisuutena tää meidän liikkeessä, tätä voi meiltä ostaa tosta sit, jos tuntuu niinku hyvältä. Directions. Apply the dry clean skin and rub 20 minutes before going outside. Se on muuten hyvä muistaa, että tää pitää niinku antaa vähän aikaa vaikuttaa, et ei sillä lailla, että sä sitä naamaa ja mennään heti aurinkoon, vaan pikkusen pitää antaa niinku imeytyä ja vaikuttaa. Apply at least 1 teaspoon. Sunscreen to achieve the minimum 35 ml full body application. Reapply every 2 hours. Not water resistant. Use a water resistant sunscreen if swimming or sweating. Eli se on näissä myös hyvä muistaa, että näin ei varsinaisesti ole niin kuin vettä kestäviä, kosteutta kestäviä. Eli jos menee uimaan, niin sitten ihan perinteistä aurinkorasvat on niin kuin siihen hommaan niin sanotusti parempi. Mutta nämä on tosi hyviä just tämmöisenä niin kesäisenä meikkipohjina, että en mä ketään tarvitse periaatteessa mitään muuta. Tämmöinen luonnollinen e-kuono niin on tosi nätti joka tapauksessa. Joo. Mutta tätä laiteltaisiin sitten niin sanotusti sulla vähän seuraa. Ja tässä vähän kun saattaa nirahtaa ja narahtaa, että on korkkia huo tässä. Noin. Tosta vähän sitten. Levittää näitä ihan tosiaan sormilla, koska musta tuntuu, että tämä jotenkin menee pikkusen paremmin tuonne ihon jokaisen nyppylään, kun tälleen levittää sormilla. Että toivottavasti tämä on sulle ihan ok, ettei sua häiritse. Sen verran hyviä kavereita tässä nyt ollaan. Tuskinpa haittaa, että mä vähän sormilla ipellän sun naamaa. Kesällä ylipäätään mä tykkään, että meikki voi olla aika kevyt. Että sen ei tarvitse olla hirveän raskas, koska sitten se ylipäätänsä se niin jotenkin se, no joo, kesällä voi jotenkin semmoinen niin luonnollinen, kaunis, niin kuin luonteva lähestymistapa. Mun mielestä vähän jotenkin toimii. Mä ajattelin, että laitellaan sulla pikkusen tätä brown care shaping wax, brow care shaping wax. Eli tällä laitetaan kulmakarvoja vähän ojennukseen. Sama homma. En rupea hirveästi värjäämään sun kulmia, eli että halutaan nyt vaan, että saadaan niin vähän semmoista pikkusen shapeia ja vähän ehkä väriä. Tähän on aika tällainen niin kuin miedon värin, tällainen, mikä tää nyt sitten lienee onkaan. Tällainen vähän harmaa ruskea. Rupesin kuuntelemaan, mitä se ihme. Siellä on nyt joku tollanen äänimaailma. Toi meidän lähikonttorin jamppa siellä vähän kuulkaa nyt sitten niinku käyttää painepesuria tai jotain muuta yhtä mukavaa, mutta eihän me siitä ihan, että sen häirikö. Mut joo, täällä saa niin kivasti vähän noita kulmakarvoa laitettu sillä, että niinku tavallaan niissä on hyvä malli ja muoto, ettei tarvitse ihan hirveästi kikkailla sen kanssa. Ja tästä tulee ihan semmoinen inanen väri, että tämä sopii myös vaaleelle ihmiselle, et ei vedä sillain niin kuin mitenkään erityisen tumman ruskeaksi näitä kulmakarvoja. Itse en tykkää siitä, jos kulmakarvot on ihan hirveän tumma, että jotenkin niin kuin pistää silmään mulla, että tykkään itsekin käyttää tämmöistä, vaikka olen aika tumma hiuksi. Sitten katsotaan vähän tän. Mä ajattelin, että mä ehkä pikkusen pyöritän sulle tuota aurinkopuutaria tuohon joka tapauksessa, niin saadaan vähän muotoiltua noita kasvonpiirteitä. Mulla on täällä tämmönen Maybellinen City Bronzer, jota mä oon käyttänyt. Tää on aika tällainen tumma, mutta kun tätä levittää tästä sudilla, niin tää kyllä niinku aika hienosti ja näppärästi levittyy ihan kasvoille joka paikkaan. Että ei varsinaisesti nyt ihan niinku näin tummalta sit kuitenkaan iholla näytä, vaan on tosi semmonen luonteva, kaunis. Kivaan semmonen vähän niinku just sellainen kesäisen aurinkoinen. Niin mä tätä ensin mä tupsun.
edustan vähän niin kuin kokonaan sun kanssa, mutta täällä läpi joka puolelta. Ja levitetään se sellainen, joo, tää sopii sulle tosi hyvin, se korostaa nyt kauniit puolet. Ja sitten tästä niin kuin poskipään kohdalta pikkusen tämmöisen ylöspäin suuntautuvilla liikkeellä täältä niin kuin molemmille puolille, niin saadaan sitten sävyjä. Ja jos tehdään semmonen aika vaalean luonnollinen sävy, mä vedän tonne pohjalle tämmöstä pikkusen tämmöstä niminen olisi vaikka Divine Intervention. Divine Intervention, niin kuule vedetään suottuna luomien pohjalle. Tehdään sinne semmosen niinku maalatessa, että sanottais laveeraamisen. Eli tehdään tämmönen kivan värinen vaalean sävyinen pohja, niin siihen on helppo sitten luoda tää koko tää muu maailma. Tää on aika kiva kans tää mint condition. Katsotaas, näetkö tästä. Aika kivan näköinen. Jos huomaat, niin tommonen turkoosi kivan näköinen sävy. Tätä voidaan laittaa sit kans tuon vihreän ja sinisen kanssa. Kannattaa olla varovainen, sen takia ne helposti lirvahtaa vähän semmoseks kasari-ysäri meininkiksi. Tosin kasari-ysärihän on hirveen muodikkaan tällä hetkellä. Taittaako se toisaalta mitään sitten, jos sinne suuntaan. Sitten ehkä jos mä korostusvärin käyttäisin tämmöstä heavyweight. Katsopas miten makea sävy, näetkö? Ihan sairaan hieno, tuleekohan tää sulle? Noin, ihan super makea näköinen sävy, tämmönen niinku petrolin sinivihreä. Täällä laittaa pikkusen tonne kulmiin, niin saadaan korostettu sitä, että sun tosi nätit isot silmät kyllä. Hauskasti vähän ehkä pikkusen tämmöset vihreäseen taittuvat ylipäätään noin sun silmät. Tosi upeasti tätä sun värimaailmaa. Noin. Reipas. Hyvä. Ehkä ihan jos mä pikkusen kuule pyöräytän sulle vielä tää.
Passion. Ripsivärinä meillä on Sensain 38. Jotenkin on nyt taas jämähtänyt tätä Sensait käyttämään. Ehkä Kanepu 38 on mun suosikki, mutta tuosta meidän lähisukukselta niin löysin tätä viimeksi, niin tällä nyt niin sanotusti sitten mennä. Ja välttämättä kaikkia ei tykkää noin alaripsien laittaa, mutta musta se on ihan kiva, jos siihen ihan muutaman tämmöisen siveltimen vedon vetaseen. Se näyttää musta jotenkin silmät niin kuin ihan eri tavalla sitten niin kuin tuota korostunut. Jotenkin henkilökohtaisesti kyllä niin kuin tykkään siitä. Siellä ja fiilistä.